No niin, kiitoksia. Hyvät ystävät, todella mahtavaa, että tämmöinen juhla on saatu aikaiseksi Varsinais-Suomeen ja näin isolla joukolla olette lähteneet liikkeelle. Mutta kysyttiin tuossa, että milloin olet käynyt viimeksi kotona, kun kotiin tulon aika. Mä kävin viikko sitten kotona, mutta seuraava pysäkki on vasta vaalipäivänä käyn äänestämässä seuraavan kerran. Täytyy sanoa, että välillä on erityisesti noita lastenlapsia ikävä. Viimeksi kun kävin kotona, niin Anni, 4-vuotias, tuli ovella vastaan sieltä ja Anni sanoi, että pappa, mä näin sut televisiosta ja sä katoit mua. Sieltä joku tuossa kun käteltiin, niin sanoi, että Rovaniemellä viimeksi nähty. Mä tulin sieltä Rovaniemen kokouksesta, niin nämä mun lastenlapset Aaro, Anni, Emma ja Veikko, niin ne oli seuranneet tätä Rovaniemen ääntenlaskentaa. Minä taisin tämän kertokin, kun kävin. Ne oli sitä ääntenlaskentaa seuranneet ja Minja sanoi, että he oli päässeet sitten siinä tunnelmaan. Aaro, joka on nyt 6-vuotias, niin Aaro sanoi, että mä äänestän Tuomo Puulla. Anni, 4-vuotias, istui sitten vieressä ja Anni sanoi, että mä äänestän Väyppystä. Annilla ei vielä R taipunut siinä. No siinä oli sitten serkkunsa Emma siellä keittiön pöydän ääressä ja Emma söi siellä jogurttia ja naamakin oli vähän sen näköinen ja hän kuuli serkkujensa keskustelun ja Emma oli sitten sieltä tokassut, että ei kun pappa on pomo. Minä sitten tulkitsin niin, että Emman ääni tuli minulle ja Veikko on vasta 5 kuukauden ikäinen ja Veikolla ei vielä ääni kulkenut, mutta niin minä Veikko kun on oppinut tunteen, mä tiedän, että Veikko olisi antanut Timolle äänen. Täällä Varsinais-Suomessa on pakko muistella yksi yritysaikainen tapahtuma, kun meillä oli täällä Salossa meille tärkeä asiakas tuossa 90-luvun alussa ja me tehtiin antennisuodattimia noihin ensimmäisiin matkapuhelimiin ja sitten tällä asiakkaalla yhtäkkiä nämä määrät kasvoikin sillä tavalla, että me ei pystytty toimittamaan kaikkea sitä, mitä asiakas tarvitsi. Toimitusjohtaja soitti mulle aamulla ja illalla ja kysyi, että paljonko lähti puoleen päivään mennessä ja paljonko lähti illalla. Mä sitten mietin pääni puhki, että miten me selvitään tästä tilanteesta. Mulla oli lähtenyt paras työntekijä, joka osasi juuri sen tuotteen viritettiin käsiin, niin Tupperwaren myyjäksi. Ja mä soitin tälle Oilille sitten, että tulisitko töihin, että nyt olisi kova tarve ja tilanne yrityksessä muuttunut. Oili sanoi, että ei missään tapauksessa, että hänellä on tavoitteet, hänellä on hyvä organisaatio ja tavoitteet tulee täyteen, niin hän saa tämmöisen työsuhdeauton siitä Nissan Micra-auton näistä Tupperin astioiden myynnistä. Mä kysyin, että paljonko sulla puuttuu siitä myynnistä. Elettiin vielä markka-aikaa ja Oili sanoi, että 50 000 markkaa. Mä sanoin, että odotatpa siellä, niin mä soitan sulle kohta takaisin. Mä soitin tänne yritykseen ja mä sanoin, että mä takaan, että te saatte ne komponentit, jos ostatte 50 000 markalla Tupperin. Hän oli heti juonessa mukana ja hän sanoi, että onko se niinku varma, että tämä ratkia tällä. Ja kyllä he ehkä niitä sitten tarvitsevat, että henkilöstöllä ja asiakkailla ja muistamasta on. Saan sanani siitä, että kupit ostatte, niin tuotteet tulee täältä. Ja sitten puhelimessa paiskastiin kaupat Tupperikupeista ja mä soitin Oilille, että kupit on myyty töihin. No,
Oili tuli töihin ja hän koulutti 6 uutta työntekijää meille ja asiakas sai tuotteensa ja he saivat ison Venäjän kaupun sitten pelastettua sillä. Mutta sitten alkoi niiden kuppien verran. Kuinka moni teistä on ollut tupperikutsuja? Tiedätte, että siihen aikaan 50 000 markalla sai aika paljon niitä kuppeja. Se nimittäin, että Kempeleestä lähti lopulta tuonne Saloon 3 rekkaa. Juttu ei päätynyt siihen. Oili tuli taas mun oven taakse koputtaa yksi päivä, että miten se on, että olitko sinä niin se illan emäntä vai olitko? En tiedä mitä se illan emäntä tarkoittaa, mutta niin mä sanoin, että en se ollut minä, en missään tapauksessa. No, se illan emäntä oli se asiakasyrityksen toimitusjohtaja, siinä lähti vielä pakettiautolle lahjoitus. Koska illan emäntä on hyvä. No, vielä 2 viikon päästä tuli Hollannista puheen, että täällä Tupperi-yhtiön Euroopan pääkonttorista markkinointijohtaja soittelee, että onkohan tämmöinen kuin Toimi Martikainen teillä töissä. Tätä on se, että hetkinen, ja mä käänsin sitten Oille sitä puhelua, ja tää markkinointipäällikkö sanoi, että siellä Kempeleessä on tehty 1 illan tupperimyynnin maailman ennätys. Voisiko me tulla tutustumaan teille? Pääsettiin liikkeelle, mutta tämä ehkä kuvastaa sitä ilmapiiriä, missä pienissä yrityksissä tehdään töitä ja yritetään löytää luovia ratkaisuja silloin, kun ei pystytä niitä rahalla ostamaan. Mutta hyvät ystävät, mä lupasin Seppo Kääriäiselle, että jokaisessa puheessa, kun on omia koolla, niin silloin puhutaan aatteesta. Lähdetään aatteesta liikkeelle. Mä tuossa viime talven aikana luin Santeri Alkiota ja halusin kiteyttää itselleni ja meille muille sen, että mitä se keskustalaisuus on. Ja mä oon kiteyttänyt sen 3 asiaan. Ihmisyys, kestävä talous ja realistinen luontosuhde. Ja kun minulta kysytään, että minkä takia sinä olet keskustalainen, sä puhut tuosta bioenergiasta suuvahdoten, niin miksi et sä ole vihreiden listoilla? Tai kun sä puhut arvoista, niin miksi et sä tuu meille KD-listoille? Tai kun sä oot tuommoinen yrittäjätausta, niin eikö sun pitäisi olla kokouksella? Mä vastaan heille, että mä olen keskustalainen sen takia, että meidän ajattelussa nämä 3 asiaa, ihmisyys, kestävä talous ja realistinen luontosuhde, nämä on tasapainossa kesken. Siinä on lyhyt vastaus minulle siihen, että miksi olen keskustalainen. No ihan lyhyesti, jos näistä 3 kulmasta. Ihmisyys. Santeri Alkion keskeisiä ajatuksia oli ihmisyysaate. Hän korosti meidän jokaisen omaa vastuuta. Vastuuta itsestä, vastuuta läheisistä ja vastuuta lähiympäristöstä, missä me toimimme. Hän korosti myöskin vastuuta niistä, jotka eivät pysty itsestään huolehtimaan. Eli vastuu itsestä, läheisistä, lähiyhteisöstä sekä niistä, jotka eivät pysty itsestään huolehtimaan. Ja näitä arvoja, jos jotakin tänä päivänä puhutaan. Mikä on meidän vastuumme nuorista? Mikä on meidän vastuumme nuorten syrjäytymiskehityksestä? Mä oon kuullut monta tarinaa siitä, miten aikuinen ihminen tai nuori ihminen tai vaikkapa opettaja on pystyneet rakastamaan nuoren syrjäytymispolulla olleen nuoren takaisin elämänhallintaan. Sen voi tehdä monella tavalla ja siitä kun on paljon kiertänyt, niin on monta tarinaa saanut kuulla. Meidän vaaliteemamme on kotiin tulon aika. Nämä lähtee Santeri Alkion sanoista
jokainen koti on maailman keskipiste. Mun mielestä siinä se on sanottu aika hyvin se, mitä meidän keskustalaiset ajattelee kodista maailman keskipisteen. Mä palaan siihen teemoihin vähän puolelle. No, kestävästä taloudesta. Kestävä talous, niin jos sen jotenkin kiteytettäisiin, mikä meidän ajatus siellä on, niin se on kohtuuden ekonomia. Ja tänä päivänä, jos joskus, me kaivataan kohtuuden ekonomian viestiä. Viestiä siitä, että mihin johtaa holtiton riskinotto ja mihin johtaa, kun tehdään työtä, yrittämistä, maanviljelystä pitkäjänteisesti. Oikeastaan tässä Santeri Alkio kiteytti tämän kohtuuden ekonomian ja pitkäjänteisen ajattelun mukavasti kiteyttämällä maanviljelyksen tila pitää jättää seuraavalle sukupolvelle paremmassa kunnossa, kun on saanut sen itse ottaa vastaan. Ja se pätee muuten työtekemiseen, yrittämiseen yleisesti. Tästä voisi puhua pidempäänkin. Katsotaan nyt, miten aikaa on tästä kestävästä taloudesta. Mutta tämä on myöskin kuntapolitiikan se toinen kulmakivi. Meillä pitää olla talous kunnossa sillä tavalla, että me ei siirretä velkataakkaa seuraaville sukupolville. Talous pitää olla kunnossa ja meillä pitää olla myöskin vastauksia siihen, että miten se talous saa kuntoon. Jos mennään sinne realistiseen luontosuhteeseen, siellä on ne meidän tulevaisuuden työpaikat. Maailma on suurien haasteiden edessä. Ilmastonmuutos, meillä on pulaa ruuasta, vedestä ja energiasta. Ja mä kun tuossa yrittäjänä näin eri maiden ihmisten toimintatapoja ja vahvuuksia, niin jos jotenkin kiteyttää sen suomalaisen vahvuuden, niin suomalaiset on äärettömän hyviä ratkomaan visaisia ongelmia käytännönläheisesti. Ja se taito tulee siitä, että meidän juuret ovat maaseudulla, maaseudun töissä. Ja sitten kun siihen yhdistetään korkea koulutus, niin tämä tuo tämän ainutlaatuisen ominaisuuden ratkaista visaisia ongelmia käytännönläheisesti. Jos kiinalainen pannaan ratkaisemaan ongelmia, ja heitetään ongelman pöytään, niin siinä syntyy ääretön hässäkkä siinä pöydän ympärillä, mutta se ongelma ei ratkea. Mutta jos sä kiinalaisille heität tuotteen siihen pöydälle, että kopioikaapa tämä, niin siinä ei mene yhtään, kun siinä on 1 000 000 kappaletta samanlaista tuotetta pöydällä. Mutta me suomalaiset ollaan tunnettuja ja me osataan ratkoa käytännönläheiset visaisia ongelmia. Nämä maailman visaiset ongelmat on nämä 4 kertaa. Ilmastonmuutos, ruoka, vesi, energia. Ja kun me lähdetään ratkomaan näitä ongelmia, niin sieltä löytyy se meidän tulevaisuuden työ. No mitä se työ sitten on? Se voidaan kiteyttää biotalouteen tai vihreään talouteen. Saksassa vihreä talous työllistää jo 2 miljoonaa ihmistä. Jos me Suomessa tavoitellaan 200 000 uutta työpaikkaa biotaloudesta, niin sen ei pitäisi olla mahdoton tavoite. Biotaloudessa ensimmäisenä on maatalous, kotimainen ruoka. 2030 vuoteen mennessä maailmassa tarvitaan 50% lisää ruokaa. Ruoasta on pulaa, ruoan hinta nousee. Mitä järkeä on ajaa suomalainen maatalous kaupaksi? Eli tämä on niin kuin nyt hätähuuto suomalaisen maatalouden puolesta. Nyt jo Ilta-Sanomatkin taisi kirjoittaa pääkirjoituksessaan, että kotimaista ruokaa pitää olla tarjolla. Mutta yleinen ilmapiiri on puuttumassa, mutta käytännön toimenpiteet on päinvastaisia. Tämä hallitus on leikannut maatalouden tuesta siten, että maanviljelijän tulotaso on pudonnut keskimäärin yli 4%.
tänä vuonna. Jos kaikki tulosaajat ja kaikki yritykset luovuisivat yhteiseen eteen saman verran, niin Suomen valtion talous olisi kunnossa. Mutta se on otettu vain yhden tulosaajan ryhmään. Ja nyt kun siihen yhdistyy vielä nämä sateet, ja en tiedä onko täällä saatu puitua, mutta aika paljon näytti olevan vielä puimatta pelloilla, että satovahingot ja sato tulee olemaan tänä vuonna heikko. No mitä muuta se biotalous on? Se on bioenergia, se on puun uusia käyttömahdollisuuksia. Puusta voidaan tehdä syöpälääkkeitä, vaniliinia, kankaiden raaka-aineita. Sitten voidaan tehdä biohajoavia muoveja, niin edespäin. Ja tuosta viljan oljesta voidaan tehdä etanolia, tuollaisella hehtaarin viljapellon oljesta voidaan tehdä noin 500 litraa etanolia. Eli jos sulla on hehtaarin viljapelto, niin sillä nykyautolla ajaa 10 000 kilometriä suomalaisella teknologialla. Siellä meillä on suuret mahdollisuudet. No, mennään sitten näihin kuntavaaliteemoihin. Tuolta Rovaniemen kokouksesta, kun lähdettiin puoluejohtona, mietittiin, että mikä nyt on tärkeää. Ja me todettiin, että nyt on tärkeää kiertää Suomea ja innostaa ihmisiä ehdokkaiksi. Ja täytyy sanoa, että tuolla elokuun alussa olin jo vähän huolissaan, kun oli suurin piirtein puolet siitä tavoitteesta kasassa. Itse olin asettanut tavoitteen, että jos meidän ehdokasmäärämme on yli 8000 ja meidän kilpakumppaneilla ehdokasmäärä jää alle 7000, niin se on semmoinen lähtökohta, jolla me päästään hyvin liikaa. Me saatiin 8402 ehdokasta Suomeen, 40% naisia, 60% miehiä, noin 900 nuorta ehdokasta. Tämä on todella hyvä lähtötila. Täytyy sanoa, että onneksi meillä on viime tippa olemassa. Tämä keskusta liike on niin kuin tämmöinen dieselmoottori, että kun se sitten saadaan kunnolla käyntiin, niin tuskin tämä meidän vaalikone vielä joulullakaan pysähtyy. Kun viimeinkin saatiin niin kuin kipinä aikaiseksi tai hehtutulppa syttymään. Viimeisen 5 päivän aikana me saatiin 1600 ehdokasta. Ja viimeisen vuorokauden aikana 800 ehdokasta. Mä niitä hätähuutoja tuolla eduskuntaryhmässäkin pidin monta palopuhetta siihen, että nyt kansanedustajat töihin hommaamaan ehdokkaita. Ja tuossa viikkoa ennen kuin ehdokasasettelu päättyi, niin me mentiin tuonne Tampereelle Helsingistä ja jalkaannuttiin sitten eri tilaisuuksiin Pirkanmaalle. Ja siinä junamatkalla mä oikeastaan havahduin, että nyt on tsemppimeininki päällä. Ja nimittäin Sirkka-Liisa Anttila ja Arto Pirttilahti soittelivat koko junamatkan Helsingistä Tampereelle ehdokkaita läpi. Ja Sirkka-Liisa soitti 40 puhelua tuon junamatkan aikana. Ja hän sai 2 ehdokasta näistä 40 puhelusta niin kuin sovittua. Ja ehkä se kupasi tilanne oli siinä, kun ajettiin täpötäydessä junassa kohti Tamperetta ja mä istuin siellä toisessa päässä vaunua ja Sirkka-Liisa ja Arto istuivat toisessa päässä ja Sirkka-Liisa sieltä sitten yhtäkkiä huusi, että Juha, mä sain Forssan kanttorin ehdokkaaksi ja se oli sinun ansiota. Mä ajattelin, että tässä mennään eteenpäin, niin hyvä tästä tulee ja niin siitä tuli. Meidän teemamme on kotiin tulon aika. Ja niin kuin tuossa alussa kerroin, niin se lähtee siitä Santerin Alkion mukavasta kiteytyksestä, että jokainen koti on maailman keskipiste. Me halutaan tukea kaikenlaisia koteja, kaikenlaisia perheitä, sinkkuperheitä, nuoria perheitä, vanhempia perheitä,
lapsettomia perheitä ja niin edespäin. Lapsiperheiden tukemisessa kotiapu on äärimmäisen tärkeä silloin, kun lapsi on syntynyt. Silloin kun itsellä oli lapset nuoria, niin siihen aikaan oli automaatio se, että sai kotiapua pariksi viikoksi lapsen syntymän jälkeen. Nyt tämä on kuntien taloustilanteen vuoksi tiukoilla, mutta tämä on äärimmäisen tärkeää niin kuin tässä ennaltaehkäisevässä työssä ja perheiden jaksamisessa. Tuosta nuorten syrjäytymisen ehkäisystä puhuinkin. Siinä on monia keinoja, missä vaiheessa kunta voi asiaan puuttua. Mutta siinä yhtä tärkeää kuin ne yhteiskunnan toimet on se meidän jokaisen henkilökohtaisen välittämisen toimet. No mitä tuo kotitulon aika muuta tarkoittaa? Se tarkoittaa kotikuntaa, kotiseutua, palveluita lähellä. Se tarkoittaa myöskin lasten kotituloaikoja. Se tarkoittaa myöskin aikuisten kotituloaikoja töistä. Kyllä mä yrittäjänä monta kertaa on erityisesti nuoria isiä patistellut perheensä pariin, kun päivä on venähtänyt pitkiksi. Se tarkoittaa myöskin kotiseuraa, urheiluseuraa, se tarkoittaa kotimetsästysseuraa, se tarkoittaa kotimaista energiaa. Me tietoisesti otimme riskin ja lähdimme omalla erilaisella vaihtoehdolla kertomaan ihmisille, että miten terveydenhuollon palvelut pitää järjestää. Me rakensimme tämän kotikunta-maakunta-mallin, jota me olemme nyt lanseeranneet. Ja mä lyhyesti vielä kerron, onko mä puhunut jo liian pitkään? Mä lyhyesti kerron vielä sen. Siinä lähtökohtana on se, että pienikin kunta, Tarvasjokikin, pystyy järjestämään lähipalveluja. Ja lähipalveluihin kuuluu päiväkoti, peruskoulu, kirjasto, kulttuuri, liikuntatoimi. Siihen kuuluu asuminen, kaavoittaminen, kaikki, jotka liittyy siihen meidän jokaisen arkeen ja siihen asumisviihtyvyyteen siellä paikalla. Mutta sitten nämä perusterveydenhuolto, erikoissairaanhoito ja vaativat sosiaalitoimen palvelut, ne voidaan tehdä sitten yhteistyössä maakuntaan. Ja se käytännössä tarkoittaa sitä, että se terveysasema säilyy siellä omassa kunnassa, siellä on edelleenkin lääkäripalvelu, siellä on sairaanhoitaja, mutta se järjestämisvastuu on laajemmilla hartioilla maakuntatasolla. Ja näitä maakuntia meillä on 18 Suomessa, terveydenhoitopiirejä on 20. Eli se on suurin piirtein oikean kokoinen yksikkö järjestämään tehokkaasti terveydenhuollon palveluja. Ja jos meillä on 20 järjestäjää terveydenhuollon palveluille, niin silloin me pystytään myöskin käyttämään siellä sitä suuruuden ekonomiaa, käyttämään tehokkaasti henkilöstöä, huolehtimaan siitä, että jokaisessa terveysasemassa on lääkäripalvelut paikalla. Siellä pystytään henkilöstön urakehitystä ja etenemistä järjestämään paremmin kuin kunnan terveyskeskuksessa. Ja siellä pystytään myöskin järjestämään tehokkaammin terveydenhuollon tietojärjestelmät, jotka meillä Suomessa on nyt surkeassa kunnossa. Sanotaan, että 2 miljardia voitaisiin Suomessa säästää, jos meillä olisi yhteneväiset terveydenhuollon tietojärjestelmät. Jokainen meistä on nähnyt sen, että kun mennään lääkäriin, niin aika iso osa siitä lääkärin ajasta menee siihen, että hän näpyttää sitä tietokonetta ja hakee eri lähteistä sitten niitä meidän tietojamme ja lääkkeiden tietoja ja niin edespäin. Että tässä meillä on paljon tehostamista. Meillä on myöskin normien purkutarvetta siellä sillä tavalla, että hoitajat saa keskittyä hoitamiseen ja lääkärit saa keskittyä hoitamiseen muiden töiden sijaan.
Eli meillä on selkeä vaihtoehto. Kotikunta, maakunta, malli. Tämän hallituksen malli on meille erittäin epäselvä. He rakentavat 70 suurkunnan mallia, jossa tämä terveydenhuollon osa on kokonaan ratkaiseva. Sitä on siirretty nyt viikko viikon jälkeen. Tänä päivänä piti kuulla asiasta. Seuraava kokous on 15.10. Ja tällä menolla näyttää menevän vaalien yli ennen kuin me tiedämme, miten tämä hallitus järjestäisi meille sen kaikkein tärkeimmän kuntapalvelun, eli terveydenhuollon palvelun. Tässä jostakin syystä on nyt tämmöinen ideologisen keskittämisen vimma. On piirretty 70 kuntaa, sitten on oltu kuulevina kuntia, sen jälkeen on tehty kuntakriteerit, jotka johtaa jälleen siihen 70 kuntaan. Ja nyt sitten ollaan menossa uutta kuulemiskierrosta kohti tietämättä, että mitkä on kuntien tehtävät ja miten tämä terveydenhuolto järjestetään. Minusta tämä on epäoikeudenmukaista, että kansalaiset eivät saa tietää kuntavaaleissa, että miten tämä hallitus järjestäisi nämä meidän kaikkein keskeisimmät palvelut. Meillä on selkeä malli siihen olemassa, joka on poikkeuksellista oppositiopuolueena, että me rakennetaan hallituksen puolesta malli. Toinen teko, joka hallitukselta puuttuu, on Suomen selviytymisohjelma. Ja kun näyttää siltä, että tämä hallitus ei saa sitä aikaiseksi, niin olen luvannut sen ensi talven aikana sitten keskustan toimesta tehdä. Mä olen saanut 2 ohjelmaa. Toisen ohjelman sain mummolta. Hän sanoi, että tästäkin selvitään työtä tekemällä ja toisista välittämällä. Tämä Karjalan mummo tiesi käytännössä sen, mitä se tarkoittaa. Työn tekeminen ja toisista välittäminen. Me tarvitaan lisää työtä, me tarvitaan ne 200 000 työpaikkaa, mutta me tarvitaan myös sitä toisista välittämistä. Ja toinen ohje, mikä minä sain teiltä, Rovaniemeltä, oli se, että Juha, älä ikinä muutu. Ja tätä ohjetta mä aion myöskin noudattaa. Mulla on kova paine niskassa siihen, että minusta pitää tehdä Soini, tai minun pitää ruveta tekemään sirkustemppuja tuolla eduskunnassa. Mä en aio sitä tehdä. Haluan edelleenkin rakentaa tätä yli 100-vuotiaista kansanliikennettä siltä pohjalta, että meillä on vaihtoehto Suomen kehittämiseksi. Ja sen vaihtoehdon pitää olla selkeä, ja ihmisillä pitää olla selkeä valintatila. Me olemme rakentaneet sen näihin kuntavaaleihin, ja me tulemme rakentamaan sen myöskin seuraaviin eduskuntavaaleihin. Mä haluan toivottaa teille täällä Varsinais-Suomessa kaikille tsemppiä vaalityöhön. Tehdään mukava, rento, hauska, iloinen kampanja. Sitten kyllä keskusta tästä nousee ja meillä on täydet mahdollisuudet nousta näissä vaaleissa jopa suurimmaksi puolueeksi, kun me tehdään se täällä ilolla ja tekemisen meiningillä ja tehdään se yhdessä. Kiitos.